Joo. Mistä me puhutaan tänään, Mo? Mikä on aihe, teema? Anteeksi, voisin. Joo, okei. Eli mitä sä teet joka päivä? Mitä sinä teet joka päivä? Ymmärrätkö, Mo? Mitä sinä teet joka päivä? What do you do every day? Jaa, Joo. joka päivä, Joka päivä, kyllä. minä opiskelen suomea. No Jaa. niin, tosi hyvä. Joo. Jaa. Tosi hyvä. Aamulla. Jaa. Aamulla. Mikä sana? Tämä sana. Herätä. Herätä. Minä heräsin kello 6. Jaa. Tänään vai? Jaa, tänään. No niin, Joka kyllä. päivä minä heräsin kello 6. Jaa. Joo, joka päivä Jaa. mä herään 6:00, kello Jaa, kuusi. kuudelta. 6:00, kyllä. Kello 6:00. Jaa. Joo. Jaa. Aikaisin aamulla. Kyllä. Aikaisin. Mitä se tarkoittaa aikaisin? Aikaisin se tarkoittaa. Aikaisin. Terve. Terve. Hien, tervetuloa. Joo. Mitä tämä sana tarkoittaa aikaisin? Hien. Yeah. Mitä se tarkoittaa aikaisin? Aikaisin. Joo, mitä se tarkoittaa? En ymmärrä. Okei. Mo, mitä se tarkoittaa aikaisin aamulla? Aikaisin. Joo. Minä tiedän, ymmärrän, että aikaisin se tarkoittaa minä heräänä. Englannissa, jää. Kyllä, kello 6, Jää. kello 5 aamulla. Joo. Ei kello 10. Ei. Ei kello 11. Ei. Aikaisin kello 6. Joo. Tai kello 7. Hien. Ymmärrätkö tämän yli? Aikaisin kello 6 aamulla. Onko okei? Okay? Okei. Minä herran kusi. No niin, kello 6, kyllä. Joo. Mä herään normaalisti. Kello. Normaalisti. Kyllä, joo. Kello 6. Joo, 6:00, kello 6, kyllä. Kuudelta. 6:00. Joo. Entä Evgeni, mihin aikansa yleensä heräät? Mitä kello on, kun sinä heräät, Evgeni? Kello 6, kello 7. Kello 6. Kello 6, hien. Joo, kello 6. Entä Evgeni, kello 7? Ei. Ei seitsemän. Ei seitsemän. Okei. Okay. No niin, entä viikonloppuna? Viikonloppuna, lauantaina, sunnuntaina. Yeah. Mihin aikaan sä heräät? Minä herran kello kuudelta. Joo, lauantaina, yeah. Sunnuntaina, joka Joo. päivä. Joo, joka päivä. No niin, kyllä. Mä herään 6:00, kyllä. Joo, viikonloppuna, joka päivä. Entä mitä tarkoittaa myöhään? Myöhään tämä. Ei kello 6 aamulla. Ei. Ei Ei. puhaan. Myöhään kello 10.
kello 10 tai kello 11 yeah. aamupäivällä jo myöhään. Okei, no hyvä. Kiitos. Mä herään jo aamulla ja nyt seuraava pieni hetki. Joo. Mitä minä teen sitten? Mitä minä teen? Nousen. Joo. Sitten menen sylkkyyn. Joo. Minä herään ja nousen ylös. Joo, katso kuva. Picture. Kuva. Joo. Herään. And nousen. Nousen. Ylös. Nousen. Yeah. Kyllä. Joo, tämä. Nousen ylös. Yeah. Joo. Nousetko sinä ylös heti, kun heräät? Heti. Right away. Yeah. Nousetko ylös? Mo? Mitä? Joo, tämä kysymys. Nousetko ylös heti, kun heräät? Kyllä. Minä nousen ylös heti. Heti. Joo, heti, kun herään. Joo, heti. Right away, englanniksi. Yeah. Joo. Kun herään. Okei. Kun herään, joo. Hien? Joo. Mihin aikaan sinä nousit ylös eilen? Eilen, yesterday. Yesterday. Kyllä. Eilen minä aikaan nousin ylös. Puoli seitsemältä. No niin. Joo, kyllä. Nousin ylös puoli seitsemältä. Kyllä. Joo. Mä heräsin 6:00. Mä heräsin 6:00 kello 6:00. Joo. Ja nousin ylös 6:30. Kyllä. Mm. Ei tänään. Ei. Eilen. Kyllä. Okei. No entä viikonloppuna? Mihin aikaan sinä nouset ylös? Viikonloppuna 6:30 vai 8:00? Viikonloppuna minä nousen ylös 6:00. Okei. Okay. Joo. Nousen ylös. Nousen ylös. Joo. Herään ja sitten nousen ylös. Ymmärrättekö tämän, hien, mo? Yeah. Okei. Okay. Joo. Nousta ylös. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Nyt sitten vielä tämä. Syödä. Joo. Syödä, kyllä. Mihin aikaan sä syöt aamupalaa? Mä syön aamupalaa 8:00. Joo. Mä syön aamupalaa 8:00. Mitä sä syöt? Mitä ruokaa? Minä syön leipää. Leipää, joo. Leipää, banaania. Ja juon matto. Kyllä. Soja matto. Joo. Mä syön leipää, banaania. Ja. Banaania. Tai yksi. Banaani. Okei. Okay. Joo, banaanin. Joo, yhden banaanin. Joo. Ja mitä sä juoda? Minä juon soijamatto. Joo.
Soijamaitoa. Kyllä. Maitoa. Joo, juon soijamaitoa. Hyvä. Kyllä. Entä mo? Mo? Yeah. Yeah. Mihin aikaan sä syöt aamupalaa ja mitä sä syöt? Minä syön aamupalaa sesamalta. Ja minä syön puuroa. Kyllä. Kaurapuuroa. Kaurapuuroa. Joo. Kyllä. Tänään munia. Joo. Yhden. Kananmunan. Kaksi. Okei. Joo. Kaksi kananmunaa. Kyllä. Kananmunaa. Kaksi. Joo. Mitä sä juot aamulla? Minä juon kahvia. Ja tukkaan kahvia. Joo. Mä tykkään kahvista. Ah, tukkaan kahvista. Kyllä. Joo. Mistä? Mistä kahvista? Yeah. Mä tykkään kahvista. Okei. Okay. Kyllä. No niin. No entä Jevgeni? Hei Antoni, nyt lopetat. Sori. Jevgeni, mitä sä syöt ja mihin aikaan sä syöt aamulla? Riippuu sitä, kun heräsen. Joo. Mihin aikaan sä heräät? Se riippuu, mihin aikaan unen saan. Okei. Okay. No. Karsin univaikeuksesta. Okei. Okay. Se aina mutta. No se esimerkiksi voi, tänään. Joo. Tänään oli aika myöhään. Joskus voi liian aikaisen ja se menee niin sekaisen. Joo. Tänään, mihin aikaan sä heräsit? En muista, koska nousin tavallisesti hirveän vaivalla. Okay. Ja aina meni paljon aikaa ennen kuin nousin. Okei, okay. En muista. Joo, en muista, mihin aikaan. Joo, I don't remember. En muista, mihin aikaan heräsin tänään. Joo, kyllä. Mitä sä syöit tänään? Muistatko? Muistan. Kahvia tietysti ja pari voi leipää. Pari voi leipää, joo. Mä... Aika tavallinen aamupala. Joo, mä syin tänään. Syin. Joo. Mä syin kaksi tai pari voi leipää. Joo, ja join kahvia. Kyllä. Join ja syin. Ei nyt. Aikaisemmin. Before. Mitä? No. Joka päivä jo tapahtuu. Okei. Okei. No niin, sitten tavallisesti jo. Tavallisesti mä syön. Joka päivä. Joo, mä syön. Kyllä. Mä syön ja mä juon. Syön ja juon tavallisesti joka päivä. Kyllä. Pari voi leipää ja juon kahvia. Okei, okay. Hyvä. Kiitos. Joo. Mennään eteenpäin. Joku Dennis on tulossa tänne. Joo. Entä tämä? Onko sulla lapsia? Kenellä on lapsia? Onko sulla lapsia? Mulla ei ole. Sulla ei ole. Kuka on täällä? Marko, onko sulla lapsia? Ei. Ah, no niin, sä oot mies. Joo? Yksi lapsi on minulla. Yksi lapsi? Okei. Okay. Ja onko sun lapsi koululainen? Hän käy koulua. Kyllä, joo. Vietkö sä sun lapsen koulun? En tiedä, hän menee yksin sinne. Joo, okei. Okay. Minkä ikäinen sun lapsi on? Hän on 10-vuotias. Okei, okay. 10-vuotias.
just. Joo, poika vai? Tyttö. Tyttö, no niin, okei. No niin, eli ei tarvitse, sun ei tarvi viedä lasta kouluun. Joo. Ei tarvitse. Ei tarvitse. Entä Mo, onko sulla lapsia? Kyllä, minä. Minulla on 2 poikaa. Yeah. Joo. Yeah. Vietkö sä sun lapset kouluun vai päiväkotiin? Ja, kyllä. Minä vien lasta. Yksi lapsi vai? Usi. Joo. Usi. Lapsen. Okei. Kello. Kouluun vai? Kouluun kaljelottaa. Kouluun. Joo. Mihin aikaan? 8:00? Kahdeksalta. Joo, 8:00. Okei. Mä vien mun lapsen kouluun 8:00. Antoni, lopeta nyt tämä laulaminen. Lapsi laulaa. Mä vien mun lapsen kouluun 8:00 aamulla. Yeah, kyllä. Joo. Menetkö sä sitten hakemaan sun lapsen koulusta? Koulu loppuu. Menetkö sä hakemaan sun lapsen koulusta, Mo? Anteeksi. Joo, eli sinä viet lapsen kouluun. Joo. Yeah. Kyllä. Sitten koulu loppuu. Koulu loppuu ja... Joo. Ja sinä... Kuusitoista. Kyllä, 16. Kello 16. Jää, loppu. No niin, kello 16. Kyllä. Kuka hakee? Kuka menee hakemaan sun lapsen? Kuka? Eli aamulla viet lapsen kouluun ja kello 16. Yeah. Mitä? Minun äiti. Yeah. Ai jaa, no niin. Yeah. Sun äiti. Joo, mun äiti. Mitä äiti tekee? Mitä sun äiti tekee? Hakee. Yeah. Hakee lapsen. Mistä? Koulusta. Koulusta, kyllä. Yeah. Joo. Äiti hakee. Yeah. Hakee. Okei. Okay. Hyvä. Onko uusi sana? Tämä hakee. Is it a new word for you? Yeah, kyllä. Okei. Okay. Hakee. Yes. Yeah. Kyllä. It's something like pick up. She picks up maybe in English, I think. Not sure. Okei. Okay. Joo. Aamulla sä viet lapsen kouluun. Ja sitten iltapäivällä, kello 16, iltapäivällä sun äiti hakee lapsen koulusta. Okei. No hyvä. Hyvä, kiitos. Hien, onko sulla lapsia? Ei. Ei ole. Minulla ei ole lapsia. Haluatko? Minä olen Ussi. Joo. Okei. Okay. Haluatko lapsen? Ei. Ei. No niin, ei kiitos. Ei kiitos. Kyllä. No niin, hyvä. Eli viedä ja sitten hakea. Joo, mä haen lapsen. Mä vien mihin kouluun ja haen mistä koulusta. Kyllä. Okei. Koulusta haen kyllä hakea. Opiskella. Mitä sä opiskelet? Ja mihin aikaan sä opiskelet? Hien. Yeah. Minä opiskelen suomen kieltä. Kyllä. Missä? Kotona. Kotona. Yeah. Joo. Opettajan kanssa vai?
Onko sinulla opettaja? Esse. Minä opiskelen esse. Okei. Just be videota. Joo. Mä opiskelen itsenäisesti. Itsenäisesti. Kyllä. Itsenäisesti. Joo. Itsenäisesti. Yksin. Kyllä. Joo. Katson videoita. Videoita. Joo. Ja kuuntele Ule uutisia radiosta. No niin, tosi hyvä. Joka päivä. Joo, ja videoita katsot YouTubesta. Joo. Ehkä Kimaran videoita tai muita. Kyllä. Ja kuuntelet uutisia. Tosi hyvä. Joo. Ja kuuntelen kiitoksia uutisia suomeksi. Joo. Kyllä. Mihin aikaan sä opiskelet? Joka päivä minä opiskelen kello 7:00. Okei. Kello 8:00 minä menen minä syön aamupala. Kyllä. Joo. Ja mihin aikaan sä opiskelet? Kello 9, kello 10, aamulla, illalla, milloin? Aamulla. Aamulla. Yeah. Kuinka monta tuntia? 2 tuntia, 2 hours, or kuinka monta tuntia? Esimerkiksi? Neljä tuntia. Okei. Okay. Aamupala. Aamulla. Aamulla. Joo, okei. Okay. Mä opiskelen 4 tuntia aamulla. Joo, kyllä. Se on hyvä. Kiitos. Aika paljon kiitos, kyllä. Evgeni, mitä sä opiskelet? Opiskelen suomea ja arkeologiaa. Missä? Kotona. Kotona, okei. Okay. Tietokoneella vai? Joo. Kyllä. Paperilla. Mihin aika? Joo. Riippuu mielitilasta, kun haluan, silloin opiskelen. Okei, okay. Joo. Kun haluan, opiskele. Joo, jos en halua, sitten en opiskele. Joo. Jep. Marko, kiitos. Marko, mitä sä opiskelet? Minä opiskelen suomea myöskin. Joo, kuinka kauan olet opiskellut suomen kieltä? Ehkä noin 2 vuotta olen sitä opiskellut. Joo. Joo. Siltä tuntuu kyllä, että 2 vuotta. Joo. Ja opiskeletko ihan joka päivä? En jaksa joka päivä opiskella sitä. Okei. Ehkä joka toinen päivä. Joka toinen päivä, joo. Teen. Onko aamu hyvä aika opiskella vai ilta? Kun menen töihin sitten. Avaan sen oppikirjan ja töissä vai missä? Tai työn jälkeen? Työn aikana opiskelen. Aha, sitä. Okei. Okay. Siellä on aika rauhallista. Ja no niin. Missä sä olet töissä? Se on sellainen toimistossa? Ei. Ei ole toimisto. Se on okay. Siellä kauppahalli. Okei, no niin. Onko se joku semmoinen niin kuin varasto vai onko? Mä olen siellä töissä administraattorin tekemisissä. Joo,
ja sulla on aikaa. Minulla on aika siellä, kyllä. Opiskella, kyllä. Just. Joo, hyvä. Mikä kirja, mikä oppikirja sulla on? Se on aika vanha kirja jo, ehkä noin 40 vuotta vanha. Oi, okei. Okay. Se on vuodesta 81. No niin, on se hyvä kirja sun mielestä? Tämä on paras. Paras kirja, okei. Okay. Hyvä juttu. Mäkin haluaisin nähdä. Okei. Okay. Tämän kirjan, että mikä kirja. Joo, kyllä. No hyvä. Kiitos. Elikkä sä opiskelet jo sitten, ehkä joku teistä on töissä. Kuka on töissä? Ehkä Kien on töissä. Marko on töissä, kyllä. Entä Kien, oletko töissä? Töissä. Ei minä ei ole. Joo. Haluatko töihin? Haluatko töihin? Hien. Joo. Joo. Kyllä. Haluan. Joo, I want. Or minä en halua. I don't want. Joo. Minä olen töissä nyt. Niin. Joo. Minä opiskelet. Minä olen töissä. Minä opiskelen kotona. Kyllä. Hyvä. Eli mä en ole töissä. Joo. Mä en ole töissä. Joo. Mä en ole töissä. Ole töissä. Minä opiskelen kotona. Joo. Kyllä. Mä opiskelen. Joo, mä opiskelen kotona. Olen opiskelija. Kyllä. Mä olen opiskelija. Jep. Olen opiskelija. Kyllä. Joo, kiitos. Ja Xenia on töissä. Mä olen töissä. Joo, kyllä. Entä, kiitos. Entä Mo, oletko töissä? En vielä. Joo, en ole vielä. Miksi? Minä olen opiskelija. Ja, joo. Ja minä olen opiskelemassa Lahden ammattikorkeakoulussa. No niin, tosi hyvä juttu. Okei. Okay. Okei, okay. Siksi. That's why. Siksi sä et ole vielä töissä. Yeah. Joo. Haluatko töihin? Kyllä. Kyllä haluan. Haluan, yeah. Joo. Mä haluan töihin. Esimerkiksi kesällä. Yeah. Kesätöihin. Joo, yeah, kesätöihin. Joo. Onko kauppa hyvä paikka vai ei? Kauppa. Kauppa, joo. Yeah. Esimerkiksi kauppa. Yeah. Kaupassa. Ravintola? Joo, yeah, kaupassa. Ravintola? Ravintolassa. Okei. Okay. Yeah. Joo, kauppa tai ravintola yeah. Esimerkiksi, kyllä. Yeah. Hyvä. Joo, ja saat rahaa. Kyllä. Saat rahaa, kyllä. No niin. Joo, hyvä. Eli mä olen töissä tai mä en ole töissä. Joo, mä opiskelen. Ja, kyllä. Ja. Hyvä. Mennään eteenpäin. Mitä sanoja vielä tässä? Joo, käydä kaupassa. No niin. Milloin tavallisesti sä käyt kaupassa? Mo, kerran. Yeah. Minä käyn kaupassa viikonloppuna. Yeah. Okei. Okay. Viikonloppuna. Yeah. Eli kerran viikossa. Kerran, yeah, kerran viikossa. Okei. Okay. Viikonloppuna kerran, one time a week. Yeah. Joo, kerran viikossa. Hyvä. Okei, mitä sä ostat? Minä ostan ruokaa. Esimerkiksi maitoa, kananmunia, leipää, lihaa. Yeah. Kyllä. Minkälaista leipää? Ruisleipää? Joskus ruisleipää.
Yeah. Joo. Those ogos, vaalea. Yeah. Leipä. Kauraleipä. Yeah. Kauraleipä. Joo, se on tosi hyvä, kyllä. Yeah. Kauraleipä. Joo, maitoa, kananmunia, ruisleipä. Yeah. Okei. Okay. Miksi? Miksi sä tarvit ruoka? Why do you need food? Kerran. Miksi? Koska ruoka on onko se tärkeää? Tärkeää. Joo. Ilman ruokaa. Ei, jos ei ole ruokaa, mitä tapahtuu? What will happen without food? Mitä? Mitä tapahtuu? Kuolla? Yeah, kuolla. Kyllä. Yeah. Me voimme, hetki pieni, mä kirjoitan, me voimme, we can die, yes, me voimme kuolla, kyllä, ilman ruokaa, joo, jos ei ole ruokaa, voimme kuolla, kyllä, okei, no hyvä, kiitos, entä sitten Marko? Hmm? Käytkö sä kaupassa usein? Minä käyn kaupassa joka päivä. Joka päivä, joo. Miksi joka päivä? Koska olen noin tottunut tekemään. Okei. Teetkö sä ruokaa kotona? Teen. Sä ruokaa? Kuka tekee? Teen puuroa aamuisin. Okei. Tai keittoa, joskus harvoin. Kuka tekee tavallisesti ruokaa teillä? Sun vaimo vai? Minä teen. Sä teet, okei. Okay. Mm-hmm. No niin, hyvä. Joo, sä käyt kaupassa. Missä kaupassa käyt? Minä käyn paikallisessa kaupassa. Joo. Mikä sen nimi on? Onko se S-Market vai? Supermarket. Ei ole. Okay. Asun aika maalla. Maalla, kyllä. Pois kaupungista. Joo. Ja täällä on aika pieni kauppa. Sillä ei olekin nimeä. Okei. Okay. No niin. Nimetön kauppa. Joo. Hyvä. Eli sä käyt kun tarvit ruokaa, sä käyt, eli joka päivä, jos ei ole maitoa kotona, tai juotko sä maitoa? Juon. Juot, joo. Minkälaista? Aika tavallista. Punaista, sinistä? En ymmärrä nyt. Punaista, sori, punainen. Tai sininen, sinistä, punaista, maitoa, ei? En ole sitä kokeillut. No minkälaista maitoa sitten? No siellä rasvaprosentti on 2,5. 2,5, joo. Onko se punainen semmoinen tölkke? Asun Virossa. Ai jaa, no niin, ei Suomessa, okei. Okay. Okei. Täällä ehkä ei ole sellaista punaista. No niin, anteeksi, kyllä. Joo, en ole tiennyt, sori. Jep. Koska joo, mä asun Suomessa ja mä ostan välillä sinistä, välillä punaista maitoa ja siksi kysyn sinulta nyt. Joo, sori. Okei. Hyvä, 2,5. Joo. Elikkä Suomessa on punaista kyllä, jos 2,5% sitä rasvaa. Joo. Hyvä. Okei. Kiitoksia. Haluatko sä muuttaa tänne, Marko? Tällä hetkellä en halua, mutta haluaisin vähän parantaa
puhut tosi hyvin. Suomen kieltä. Joo, sä puhut tosi hyvin. Mä huomasin heti, että tämä ei ole sinun taso, tämä beginner 1, ehkä intermediate. Joo, mutta hyvä, kiitos kyllä. Puhut tosi hyvin. Jep. Kiitos. Hyvä. Evgeni, käytkö sä kaupassa? Kyllä tietysti ehkä ajan. Joo, missä kaupassa? Mikä sen se nimi on? Se on, viimeksi se oli se syksyuvina, eikö se osin? Asutko missä? Venäjällä? Novgorodissa. Okei, okay. Ei Suomessa nyt. En. No niin, jeps. Koska okei. Eli mä en tiedä tämän kaupan nimeä. Siis mä jo Pietarin ohjelma. Okei. Kyllä. Pari 100 kilometriä. Joo. Kuinka usein? Se on yksi vankista Venäjän kaupungista. Ei kun kyllä mä tunnen tämän kaupunkin, mä en tunne kauppaa. Mä en tiedä. Se kaupa on verkkokauppa. Verkkokauppa ei se on ei meidän, se on ehkä toi moskovainen, en tiedä. Okei, okay. No ei, ei, joo, ei se ole niin tärkeä, että kuinka usein sä käyt kaupassa? Käytkö sä joka päivä? Kun jakaa on tyhjä ehkä joka kolmas tai neljäs päivä. Okei, okay. Pari kertaa viikossa. Joo. Joo, pari kertaa viikossa. Mitä sä ostat kaupasta? Leipää. Kyllä. Makkara. Hyvä. Makaronia. Kyllä. Ehkä kasviksia. Kaalea. Porkkanoita. Ei. Perunoita. Perunoita joskus. Joskus, kyllä. No. Kurkkoa. Sipulia. Sipulia, kyllä. Joskus näin. Joo. Hyvä. Entä sitten ehkä sian lihaa, naudan lihaa? Kanaa. Kala. En osta kalaa. En osta kalaa, kyllä. Syötkö sä? Sen vaihtaminen on aika hirveä. Joo. Entä oita kalaa? Okei. Okay. Joo. Entä sitten hedelmiä? Ostatko hedelmiä? Omenoita? En. No, miksi? Mulla ei ole niin paljon rahaa. Okei. Okay. Ei ole rahaa. Ei ole rahaa ostaa. Joo. Kyllä. Kyllä, kiitos. Mutta joo, se on terveellistä ruokaa. Kyllä. Jos esimerkiksi mä ostan omenoita, joo, tai mitä hedelmiä tiedät? Kesoa omenoita ilmaiseksi. Joo, hyvä. Okei. Okay. Mitä hedelmiä sinä tiedät? Omenoita. En ole edes kiinnostunut niistä. Okei. No niin. Mitä hedelmiä sä tiedät? Mitä? Appel, siineä. Joo, mitä vielä? Appelsiineä. Mitä vielä? Marko, apua. Päärynöitä. No, esimerkiksi jo päärynöitä. Okei. Luumuja. Kyllä. Ananas. Ananaksia. Ananaksia, kyllä.
Hyvä. Mantariineja ehkä. Mm-hmm. Joo. Syöt sä hedelmiä, Marka? Syön niitä aika paljon. Joo. Mikä on sun lempi hedelmä? Lempi hedelmä. Kyllä. Voi olla Virossa kasvatettuja omenoita. Okei. Okay. Joo, se kyllä. Kotimainen. Mm-hmm. Kotimainen omena. No niin, hyvä juttu. Mm-hmm. Kotimainen, kyllä, jos sä asut Virossa. Joo. Jos mä asun Suomessa ja se on suomalainen omena, sitten mä sanon kotimainen. Joo. Mm-hmm. Ja sä oot Virossa ja jos se on Virossa tämä omenapuu, sitten se on omena kotimainen. Kyllä. Just. Okei, hyvä juttu. Lempe. Mikä olisi mun lempe hedelmä? Ehkä, mistä mä tykkään? Kivi. Kivi on mun lempe hedelmä. Mä tykkään siitä. Joo, mennään eteenpäin. Kiitoksia. Evgeni, kiitos. Marka. Joo, katsotaan vielä pari kuvaa. Mo, laitatko ruokaa joka päivä ja mihin aikaan? Minä laitan risiä. Joo. Laitatko ruokaa ihan joka päivä, päivittäin? Yeah. Risiä. Joo. Ja lihaa. Okei. Okay. Yeah. Laitan riisiä ja lihaa. Sian liha vai naudan liha? Lammasta. Minkälaista lihaa? Yeah. What kind of meat? Joo. Naudan. Naudan, yeah, naudan. Joo, okei, okay, kyllä. Naudan lihaa. Joo. Ja perunoita. Kyllä. Ja vihannes. Joo. Esimerkiksi kaalikukka. Yeah. Joo. Mitä sä teet niiden kanssa? Paistatko? Vai mitä teet? Paistan. Yeah, paistan. Kyllä. Yeah. Joo. Mä paistan vihanneksia. Ja mitä? Keito. Perunoita keito. Yeah. Joo. Ja keitan. Keitan. Perunoita. Onko oikein? Keitän perunoita. Okei. Okay. Joo. Teetkö sä ruokaa ihan joka päivä? Ihan joka päivä. Ihan joka päivä, joo. Kyllä. Niinpä. Me olemme naisia. Me ollaan naisia. Joo. Me tehdään ruokaa joka päivä. Kyllä. Joo. Mitä muuta sä teet kotona? Teetkö kotitöitä? Mo, teetkö sä kotitöitä? Kotitöitä? Minä... Joo, kotitöitä. Minä teen. Minä teen. Joo. Siivoa. Yeah. Joo. Yeah. Mä siivoan. Yeah. Kyllä, kotona. Mitä, pesetkö sä lattiaa? Tämä. Pesetkö lattia? Tämä poika pesee lattia. Joo. Pesetkö sä joka päivä lattia? Joo, joka päivä. Joka päivä, no niin. Voi voi. Joo. Mä pesen lattia joka päivä. Kyllä. Joo. Ehkä sinä imuroit. Imuroida. Imuroida minä viikonloppuna. Yeah. Viikonloppuna, yeah. Kyllä. Imuroin. Joo. Imuroin viikonloppuna, kyllä. Hyvä. Entä hien? Kiitos. Hien? Joo. Mitä kotitöitä sä teet kotona? Teetkö sä kotitöitä? Kotitöitä. Esimerkiksi tämä. Pesetkö lattia hien? Yeah.
Joo. Kyllä. Minä laitan ruokaa. Okei. Okay. Joka päivä vai ei? Ei joka päivä. Joo. Ei joka päivä. Ei joka päivä. Kaksi kertaa viikossa. Ja. Tai kolme kertaa viikossa. Two times a week. Laitan ruokaa joka päivä. Joka päivä. No niin, every day. Joo. Every day. Kyllä. Mä laitan ruokaa joka päivä. Joo. Kyllä. Entä lattia? Pesetkö sä lattia joka päivä? Tämä. Tämä on riisiä. Okei. Riisiä. Joo. Riisiä. Tofu. Kyllä. Tofua. Okei. Ja ruokaa ja sä syöt. Syöt. Kyllä. Kyllä. Katso kuva. Hien. Tämä. Tämä kuva. Do you see this picture? Yes. Kuva. Kuva. Joo, tämä poika. Poika. Joo, poika. Siivoaa. Kyllä. Entä hien? Siivoatko sä joka päivä? Sinä. Siivoatko? Sinä voi. Siivoan. Joo. Sivon. Kyllä. Lattia. Ahaa, okei. Okay. Mä pesen lattia. Joo. Kyllä. Mä siivoan, mä pesen lattia. Joo. Okei. Okay. No hyvä. Kiitos. Kiitos. Tosi hyvä. Joo. Ja vähän vaikea sinulle. Joo. Little difficult for you. I feel it. Yes. No niin. Eli tämä, hien, kato. Siivoatko joka päivä? Hien. Ei siivoa. Okei. Siivoa joka päivä. Ei joka päivä. Joo. Kaksi kertaa. Kertaa. Viikossa. Joo. Mä siivoan kaksi kertaa. Viikossa. Joo. Viikossa. Maanantaina ja perjantaina. Yeah. Ei? Ja kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Maanantaina ja perjantaina. Esimerkiksi on Monday and on Friday. Joo, kaksi kertaa viikossa. Kaksi kertaa. Viikossa, kyllä. Viikossa. Joo. Kaksi kertaa viikossa. Joo, mä siivoan. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Hien. Tosi hyvä, kiitos. Yes. Ja vielä tämä. Luetko kirjoja? Jevgeni, luetko kirjoja? En lue. En lue kirjoja. Miksi? Minun on vaikea lukea paljon. Joo? Näin vähän huonosti. Siis, okei. Okay. Katson videoita tai äänikirjoja joskus kuuntelen. No niin. Joo, sä kuuntelet kyllä äänikirjoja. Joo, koska sinulla on huono näkö. Sinun kyllä. Näkö. Joo, ja mun näkö on myös huono. -6, Jevgeni, minun näkö. Mm. Joo, kauko. Minulla on, mutta... Joo. On huono. Huono. Minulla on näkö. Kyllä. Mutta... Joo. Entä televisio, telkkari? Katsotko telkkaria? Ei minulla ole telkkaria. Okei. Okay. Mulla ei ole telkkaria. Mun telkkari on sinaputke, eli YouTube. No niin. Joo, eli sä katsot YouTubea. Joo. Kyllä.
YouTubesta videoita. Kyllä, kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Entä Mo? Luetko kirjoja ja katsotko telkkareja? Minä katson telkkaria. Yeah. Joo. Kuinka usein? Kuinka usein? How often? Kyllä. Aamulla. Aamulla? Yeah. Joka. Joka. Okei. Okay. Joka aamu. Yeah, aamu. Joo. Aamuisin. Joka aamu aamuisin. Yeah. Okei. Kyllä. Hyvä. Katsotko suomalaisia TV-ohjelmia? Katson suomalaisia. Yeah. Kyllä. Tosi koska hyvä. Minä haluan kuunnella. Yeah. Kyllä. Sä kuuntelet ja opit. Yeah, kuuntelet ja opit, kyllä. No entä kirjoja? Luetko kirjoja suomeksi? Minä luen mainoksia lehdistä. No niin. Joo. Mainoksia. Yeah. Kyllä. Yeah. Uutiset. Yeah. Joo. Ja uutisia suomeksi. Ja suomeksi. Kyllä. Ja uutisia suomeksi. Kyllä. Joo. Ja opit. Ja, ja. Kuuntelemalla sä opit ja lukemalla. Lukemalla. Kyllä. Kirjoittamalla. Ja. Kyllä, kirjoittamalla. Joka päivä minä kirjoitan päivän kirjaa. Joo, tosi hyvä. Sinä kuuntelet, sinä luet, sinä kirjoitat suomeksi ja opit. Ja puhut, kyllä. Ja puhumalla. Joo. Esimerkiksi naapuriin. Koulun ystävää tai kaupassa suomalaisten ihmisten kanssa. Yeah. Kyllä, kyllä. Yeah. Joo, joo. Sinun koulukaveri. Onko joo, koulukaveri tai sitten kaupassa suomalaisten kanssa puhut. Yeah, yeah, yeah. Kyllä. Ja naapuri. Yeah, minä. Naapurin kanssa, kyllä. No niin, hyvä. Puhumalla opit puhumaan. Yeah, joka päivä. Yeah. Kyllä. Puhumalla mä opin puhumaan. Yeah. Joo. By speaking, how to translate in English? By speaking I learn speaking. Yes. Puhumalla opin puhumaan. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Eli lukea mä luen ja katsoa mä katson. Joo. Ja vielä yksi juttu. Hetki pieni. Perjantai ääni katoaa. Joo. Kenellä on lapsi? Marko, sulla oli yksi on. Poika. Ei kun tyttö. Oliko tyttö? Tyttö. Joo, tyttö. 10-vuotias. Tytär. Tytär, kyllä. No niin. Leikitkö? No. Anteeksi. Leikitkö lasten kanssa, sun lapsen kanssa? Tietenkin. Joka päivä. Joka päivä. Leikin hänen kanssa. Joo. Ja kuinka paljon aikaa sulla menee leikkimiseen päivässä? No, riippuu päivästä. Okei, okay. No esimerkiksi tänään. esimerkiksi tänään. Ehkä noin puoli tuntia olen. Vain puoli tuntia. Pelannut hänen kanssa. Joo, kyllä. Oliko sun lapsi koulussa tänään? Oliko hän koulussa? Ei ollut tänään koulussa. Okei, okay. Joo. Elikkä kotona, kyllä. Joo. Joo, on hyvä, jos meillä olisi enemmän aikaa leikkiä lasten kanssa. Ei mullakaan ei ole aikaa leikkiä.
Mm-hmm. Kyllä. Laitatko sä sun lapsen nukkumaan? Kyllä. Joo. Miten? Mitä teet? Luen kirjoja hänelle. Ehkä satuja. Luetko? Just. Satuja, just, kyllä. Tai pelaan jotakin hänen pelaatteko kanssa. Yhdessä? Joo, kyllä. Me pelataan. Tai, anteeksi. Joo. Tai juttelen, mitä tapahtuu, mitä tapahtui tänään. Kyllä. Tai tulee tapahtumaan huomenna. Entä mitä puhut hänelle vielä, kun joku menee nukkumaan, mitä sä sanot sun tytölle? Mm. Mitä sanot, jos tyttö menee nukkumaan? Sanon hänelle, että hän on hyvä lapsi. Joo, ja sanotko, että hyvää yötä ja kauniita unia? Ei? Sanon kyllä. Kyllä. Annatko pusun? Annan pusun myöskin. Annan pusun, kyllä. Joo, koska se on sun lapsi. Ja lapsi tarvitsee pusuja, haleja ja kyllä. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos, Marko. No entä hienellä ei ole lapsia? Molla. Oliko sinulla vai ei lapsi? Minä. Joo. Kyllä, minulla on. Yksi lapsi. Kaksi lasta. Jaa, kaksi lasta. No niin, leikitkö lasten kanssa? Kyllä. Kyllä, joo. 2 tuntia päivässä. Kuinka paljon? Tuntin joka päivä. Okei, joo. Mä leikin. Oho. Mun lasten kanssa tunnin. Mitä mä kirjoitan? Joo, 1 tunnin. Kyllä. 1 tunnin. Tunnin. 1 tunti. 1 hour. Joo. Tunnin. Päivässä. Kyllä. Joo. Vain 1 tunti. Kyllä. Hyvä. Ja laitatko lapset nukkumaan? Kyllä. Mihin aikaan? Tässä kummentaa. Uusi. Okei, 9. Joo, tämä 21. Joo. 9 illalla. Joo, illalla. Joo, kyllä. Mä laitan. Puhu, mitä? Mä laitan minun lasten. Yeah. Joo, lapset. Yeah. Nukkumaan, joo. Yeah. Kyllä. 9. Yeah. Illalla. Kyllä, 9 illalla. Joo. Annatko pusun? Pusu. Ei? Kyllä. Lapsille, joo, kyllä. Ja sanoi hyvää yötä. Yeah. Joo, kyllä. Yeah. Hyvää yötä. Joo. Kannita unia. Yeah. Kyllä. Joo, kauniita unia. Yeah. Ja sitten sinä menet nukkumaan, vai mitä sä teet? Kello 9 tai kello 10. Mitä sinä teet? Ja sitten minä katson televisiota. Okei. Okay. Ja sitten minä menen nukkumaan kello puoli 11. Yeah. Puoli 11, kello puoli 11. Kyllä, 10:30. Joo, hyvä. No, mä en sano, ei myöhään, ei. Ihan hyvä aika. Joo, 10:30 illalla. Se on hyvä aika. Kiitoksia, kyllä. Kiitos. Oho,
yksi tunti on mennyt, katopa. 60 minuuttia. Joo, aika pitkä tämä tunti on. Kiitoksia. Kiitos kaikille. Joo, toivottavasti se oli ihan hyvä tämä tunti. Joo, mitä? Sanova. Mo. Meni aika nopeasti. Joo, tosi nopeasti se meni. Tosi nopeasti. Yksi tunti meni. No niin. Ja mä en ole huomannut. Joo. Näkemiin. Näkemiin, Marko. Kiitoksia, että tulit. Yeah. Joo. Joo. Moi moi. Nähdään ensi viikolla. Joo, moikka.